Isä taputti minua olkapäälle aina samalla lauseella. Muista, Aino, tämä kaikki on joskus sinun ja veljiesi. Kun olin lapsi, se tuntui satukirjalta. 4-kerroksinen toimistorakennus keskustan laidalla, isän nimi valomainoksessa ja lasiseinäinen kokoushuone, jossa kristallikannu oli aina puolillaan kivennäisvettä. Siellä minä juoksentelin pienenä, kengät liian isoina, keräämässä kahvikuppeja ja posti-IT-lappuja kokouspöydältä. Kukaan ei silloin sanonut ääneen, että osa lapsista perii kruunun ja osa vain siivoaa sen jäljet. Kun täytin 24, minulla oli jo oma avain kaikkeen, palvelinsaliin, arkistohuoneeseen, johtoryhmän kokouksiin. Veljeni Teemu ja Lauri ilmaantuivat työpaikalle puoli vuotta myöhemmin kuin minä, ja jotenkin he saivat heti omat nimikirjoituksella kaiverretut parkkiruudut ja kulkukortit johtotason leimalla. Minun kortissani luki vain etunimi. Se ei tuntunut silloin tärkeältä. Olin tottunut siihen, että tarkistin luvut, kirjoitin raportit ja korjasin veljien tekemät virheet ennen kuin kukaan huomasi. Isä kehui. Aino, sinä pelastit meidät taas. Ilman sinua me olisimme pulassa. Ne sanat lämmittivät, mutta jokin sävyssä tökki. Ei, ilman sinua tämä olisi sinun. Vain, ilman sinua me olisimme pulassa. Perheyritys oli vanhan koulukunnan yritys, perustettu 80-luvulla, kun kädenpuristus oli sopimus ja naisten odotettiin tuovan kahvia kokouspöytään, ei istuvan sen ääressä. Isä kertoi usein tarinoita hyvistä ajoista, jolloin työntekijät eivät koskaan kyseenalaistaneet mitään. Hän nauroi, kun kerroin, että meidän sukupolvessamme halutaan läpinäkyvyyttä ja reiluutta. Teidän sukupolvenne haluaa tunteita tilinpäätteeseen, hän tokaisi puoliksi leikillään. Silti, jokaisena maanantai-aamuna minä olin ensimmäisenä toimistolla. Avasin valot, käynnistin järjestelmät, vastasin viikonlopun aikana tulleisiin sähköposteihin. Veljet saapuivat myöhemmin, usein vasta kun asiakkaat jo odottivat neuvotteluhuoneessa. Minä olin se, joka tunsi jokaisen asiakkaan etunimeltä, muisti heidän lastensa iät ja lempikahvin. Kun isä esitteli yritystä uusille yhteistyökumppaneille, hän sanoi: "Tässä ovat poikani, yrityksen tulevaisuus." Sen jälkeen hän viittoi minuun. "Ja tässä on Aino, joka pitää palaset kasassa." Ihmiset nauroivat, minäkin hymyilin automaattisesti. Totuus oli, että iso osa palasista oli projekteja, joita ilman yritys ei olisi enää ollut kilpailukykyinen. Minä hoidin digimarkkinoinnin, brändäyksen ja ne palvelut, joita vanhan koulukunnan kilpailijat eivät vielä ymmärtäneet. Silti, iltaisin pöydän ääressä, kun kirjasin viimeisiä muistiinpanoja, mielessäni vilahti sama ajatus. Jos minä joskus katoan täältä, huomaako kukaan, miten paljon kannoin? En vielä tiennyt, että vastaus siihen kysymykseen löytyisi yhdestä ainoasta tiedostosta. Tiedoston, johon minulla ei virallisesti olisi edes pitänyt olla pääsyä. Se tapahtui tavallisena tiistaina, sellaisena, joka ei jää kenenkään mieleen. Tilintarkastaja oli tulossa seuraavalla viikolla, ja minun tehtäväni oli varmistaa, että kaikki raportit ja sopimukset olivat oikeissa kansioissa. Istuin yksin arkistohuoneessa, jossa paperin haju sekoittui vanhaan kahviin ja pölyyn. Tiesin jokaisen mappirivin melkein ulkoa. Silti joku mappiselkä oli outo. Valkoinen, ilman otsikkoa, aivan keskellä muuten siististi merkittyä riviä. Ajattelin ensin, että joku oli taas tunkenut sinne väärän kansion. Vedettyäni sen ulos tunsin käsissäni painon, joka ei ollut pelkkää paperia. Mapin sisällä oli printattuja taulukoita ja niiden päällä posti-IT-lappu isän käsialalla. Vain omistajatasolle. Pysähdyin. Teknisesti katsoen minä en ollut omistajatasoa. Vaikka olin tehnyt töitä kuin kuka tahansa johtaja, isä oli siirtänyt osakkeita vain pojilleen, verotuksellisista syistä, niin hän oli sanonut. En ollut koskaan kyseenalaistanut sitä, koska perheyrityksissä oli aina omia järjestelyjä, näin meille oli opetettu. Silti otin paperit käteeni. Ehkä etsin oikeutusta omalle uteliaisuudelleni ajatuksesta. Minun on tiedettävä, mitä tilintarkastaja näkee. Se oli työn kannalta loogista.
Mutta syvällä sisälläni jokin kuiskasi. On asioita, joita et voi enää unohtaa, jos katsot. Ensimmäinen taulukko oli työntekijöiden palkkalista. Nimet vasemmalla, numerot oikealla. Silmäni juoksivat rivien yli mekaanisesti. Toimistotyöntekijöiden rivit, projektipäälliköt, myyjät. Sitten näin meidän sukunimemme. Isä Ö-rivin lopussa luku, jota en edes yrittänyt sulattaa. Teemu summa, joka sai minut kohottamaan kulmia. Laurin lähes sama. Ja sitten Aino. Katsoin omaa riviäni, vilkaisin veljieni summia uudestaan. Laskin mielessäni. Sitten laskin uudestaan, varmuuden vuoksi. Siihen meni ehkä 6 sekuntia, mutta jokainen hetki venyi raskaaksi kuin liijy. Veljeni saivat 6-kertaisesti sen, mitä minä. Ensin ajattelin, että olin tulkinnut sarakkeen väärin. Vilkaisin otsikot, tarkistin veroprosentit, bonukset, kaiken. Mutta numerot eivät vaihtaneet paikkaa. Se ei ollut virhe. Tiesin, että monissa yrityksissä palkoista ei puhuta. Vanhempi sukupolvi piti sitä hyvänä tapana, ettei kukaan alkaisi vertailla tai kadehtia. Olin jopa itse puolustanut sitä joskus, kun ystäväni ihmetteli, miksei firmoillamme ollut avointa palkkapolitiikkaa. Silloin en vielä tiennyt, että vaikeneminen hyödytti eniten niitä, jotka jo istuivat korkeimmalla. Kädet alkoivat täristä niin, että paperi rahisi sormissani. Mieleni yritti keksiä selityksiä. Ehkä veljet olivat muodollisesti johtajia, ehkä heillä oli jokin vastuu, jota en nähnyt. Ehkä tämä oli tilapäistä. Ehkä. Mutta sitten näin lisärivin kommenttikentässä isän tekemän muistiinpanon. Työpanos ei näy raportissa, tärkeintä strateginen rooli. Strateginen rooli. Miehet kokouspöydän ääressä, minä ruudun takana. Heidän kätensä näkyivät valokuvissa, minun liouuin taustalle. Suljin mapin, mutta numerot olivat jo syöpyneet verkkokalvoilleni. Tiesin, että jos nyt lähtisin kotiin ja yrittäisin nukkua, en saisi unta viikkoihin. Nousin ylös, työnsin tuolin pois pöydän alta ja tunsin, miten jokainen askel kohti isän työhuonetta tuntui erilaiselta kuin yksikään askel ennen. En ollut enää se tytär, joka pitää palaset kasassa. Olin se ihminen, joka oli juuri tajunnut, että hänen arvonsa oli kirjattu ylös 2 desimaalilla ja että se oli 1/6 veljien hinnasta. Isän huoneen ovi oli raollaan. Koputin silti. Onko sinulla hetki aikaa, kysyin. Minun ääneni oli rauhallinen. Sisälläni kaikki myrskysi. Minulla ei ollut aavistustakaan, millaisen vastauksen tulisin saamaan. En vielä tiennyt, että yksi ainoa lause hänen suustaan muuttaisi paitsi urani, myös koko käsitykseni perheestä. Isä istui työpöytänsä takana, silmälasit nenällä, tietokoneen ruutu heijastui hänen kasvoilleen sinertävänä valona. Hän ei heti edes katsonut minuun, kun astuin huoneeseen. Voinko tulla sisään? Kysyin, vaikka olin jo kynnyksen yli. Jos se on nopea, hän vastasi, edelleen ruutua tuijottaen. Suljin oven perässäni. Se pieni napsahdus tuntui siltä kuin jokin muukin olisi sulkeutunut. Istuin vastapäätä, en siihen tuoliin, johon hän yleensä viittasi asiakkaita varten, vaan siihen, jossa olin istunut 10 kertoja esittelemässä raportteja ja suunnitelmia. Löysin äsken palkkalistat arkistosta, sanoin suoraan. En halunnut kiertelyä. Isä kohotti katseensa, mutta ei vielä sanonut mitään. Huomasin, että Teemu ja Lauri saavat 6-kertaisesti sen, mitä minä. Pidin tauon. Vaikka minä teen tämän kaiken. Viittasin ympärille, mutta tiesin, ettei huoneessa ollut mitään, mikä todistaisi sen puolesta. Isä huokaisi. Se ei ollut yllättyneen ihmisen huokaus. Se oli huokaus ihmiseltä, joka tiesi tarkalleen, mistä puhuin, mutta jota aihe lähinnä ärsytti. Aino, hän aloitti, ja jo se sävy sai niskakarvani nousemaan. Tämä ei ole mikään tunnekysymys. Tämä on bisnestä. Selitä sitten bisneksenä, sanoin, itsekin yllättävän vakaalla äänellä.
hän nojautui taaksepäin tuolissaan ja pyöritteli kynää sormiensa välissä. Pojat ovat omistajia. Se on eri taso. He ovat miehiä. He ovat niitä, jotka kantavat riskin ja nimen tulevaisuudessa. Minä olen se, joka kantaa yrityksen arjen nyt, vastasin. Minä olen se, jonka nimi on jokaisen asiakkaan puhelimessa. Se on eri asia, hän keskeytti. Sinä olet hyvä työntekijä, sitä en kiellä. Mutta tyttärenä sinä olet, miten minä sanoisin, epävarma sijoitus. Hetki pysähtyi. Epävarma mitä? Isä huokaisi uudelleen, kuin joutuisi selittämään jotain itsestään selvää. Katsotaanpa rehellisesti. Naiset lähtevät. Te meette äiteislomille, muutatte toisen paikkakunnan perässä, haluatte joustoa, vähemmän painetta. Minä olen nähnyt tämän koko elämäni. Kun minä olin nuori, yritykset eivät koskaan antaneet liikaa valtaa naisille, koska ei ollut mitään takeita, että he olivat täällä vielä 5 vuoden päästä. Mutta minä olen ollut täällä joka päivä, sanoin, ja tunsin ääneni värähtävän. Minä olen jättänyt lomia pitämättä, koska projektit olivat kesken. Minä en ole koskaan pyytänyt vähemmän painetta. Juuri siksi olet hyvä työntekijä, hän toisti. Mutta se ei tee sinusta samaa kuin pojista. He ovat miespuolisia perillisiä. He jatkavat nimeä. Asiakkaat näkevät sen, pankit näkevät sen. Tiesin, että hän puhui oman sukupolvensa kieltä. 80- ja 90-luvuilla oli ollut tavallista, että johtoryhmässä istui pelkkiä miehiä. Historiassa oli kokonaisia vuosikymmeniä, jolloin naisia ei edes harkittu pankin johtoon, vaikka he olisivat olleet koulutetumpia ja pätevämpiä. Tiesin tämän teoriassa jo olin lukenut artikkeleita ja tutkimuksia palkkaerosta ja lasikatoista. Mutta yksi asia on lukea, että naiset ansaitsevat keskimäärin vähemmän, ja aivan toinen asia on kuulla oman isän suusta. Sinä olet huono sijoitus, koska voit lähteä. Joten, sanoin hitaasti, sinusta on järkevää maksaa miehille 6-kertainen palkka, vaikka minä teen enemmän töitä, koska heidän mahdollisuutensa pysyä on parempi. Juuri niin, hän vastasi, ja hymyili jopa hieman, kuin olisi selittänyt onnistuneesti monimutkaisen kaavan. Tämä ei ole henkilökohtaista, Aino. Tämä on matematiikkaa. Naurahdin, enkä edes tunnistanut omaa ääntäni. Matematiikkaa. Sinä puhut kuin minä olisin joku arvonalennus. Isän katse koveni. Sinä olet tunneherkkä nyt. Palkasta ei puhuta näin. Sinulla on katto, pojilla on toinen katto. Niin se vain on. Elämä ei ole reilua. Se viimeinen lause, elämä ei ole reilua, oli hänelle aina sellainen jokerikortti, jolla hän lopetti kaikki keskustelut, jotka menivät hänelle liian vaikeiksi. Mutta tällä kertaa se ei pyyhkinyt pöytää puhtaaksi. Se sytytti jotain. Tiedätkö, mikä on ironista, sanoin hiljaa. Te puhuette siitä, miten naiset eivät pysy yrityksissä. Mutta ehkä me emme pysy sen takia, että meille kerrotaan näin. Isä vilkaisi kelloa ranteessaan, merkki siitä, että hänen kärsivällisyytensä oli lopussa. Me emme voi rakentaa tulevaisuutta tunnepuheen varaan. Pojat ovat sijoitus. Sinä olet mahdollisuus. Ehkä hyvä, ehkä moni nainen on lähtenyt, kun on tullut perhekuvioita. Entä jos minä en lähde? Kysyin. Entä jos minä olen se, joka pitää tämän pystyssä silloinkin, kun muut luovuttavat? Silloin hän sanoi lauseen, jota en unohda koskaan. Aino, sinä olet älykäs tyttö. Mutta bisneksen kannalta nainen sinun asemassasi on aina huonompi sijoitus kuin miesperillinen. Se ei ollut huuto. Se ei ollut riita. Se oli toteamus, kuin hän olisi lukenut sääennusteen. Nousin ylös hitaasti. En muista, sanoinko mitään, ennen kuin lähdin huoneesta. Ovi sulkeutui takanani pehmeästi, mutta sisälläni jokin repesi auki. Ensimmäistä kertaa elämässäni en enää miettinyt, miten todistaisin isälle jotain. Aloin miettiä, miten voisin joskus elää niin, etten tarvitsisi hänen hyväksyntäänsä ollenkaan.
En vielä tiennyt, että seuraava asia, jonka hän sanoisi minulle, olisi nauru. Nauru, joka työnsi minut kohti päätöstä, jota hän ei uskonut minun uskaltavan tehdä. En nukkunut sinä yönä. Tuijotin kattoa ja kävin keskustelun isän kanssa uudestaan ja uudestaan läpi mielessäni, joka kerta toivoen, että olisin sanonut jotain terävämpää, viisaampaa, lopullisempaa. Aamulla silti heräsin samalla kellonlyömällä kuin aina, puin päälle samanlaiset siistit mutta huomaamattomat vaatteet ja kävelin toimistolle kuin autopilotilla. Ainoa ero oli se, että tällä kertaa näin jokaisen yksityiskohdan eri tavalla. Respan seinällä oli vanha, kellastunut valokuva isästäni nuorena, kädenpuristus pankinjohtajan kanssa, rivi miehiä puvuissaan. Yksikään nainen ei ollut kuvassa, vaikka tiesin, että taustalla oli ollut naistyöntekijöitä, jotka olivat hoitaneet paperit, sopimukset ja aikataulut. He vain eivät olleet muistamisen arvoisia. Huomenta, Aino, vastaanottovirkailija hymyili. Taasko olet ensimmäisenä? Taaskin, vastasin, mutta hymy ei yltänyt silmiini. Päivä kului kuin tiivistynyt versio kaikista edellisistä vuosista. Veljet myöhässä, minä paikkaamassa, isä kokousrummassa. Joka kerta, kun hän ohitti minut käytävällä, mietin, pitäisikö minun nostaa palkka-asiaa uudelleen esiin. Jokaisella kerralla hän katsoi vain kelloon tai puhelimeen. Lounasaikaan, kun suurin osa henkilökunnasta lähti alakerran ruokalaan, jäin ylös. Kävelin isän huoneen ovelle ja koputin. Tule, kuului tuttu, väritön ääni. Tiedät, miksi minä olen täällä, aloitin. En voi unohtaa sitä, mitä eilen sanoit. Isä nojautui taaksepäin tuolissaan, kuin olisi odottanut tätä. Aino, me kävimme tämän jo läpi. Minulla ei ole aikaa jauhaa samoja asioita. Sinulla on aikaa maksaa pojille 6-kertainen palkka, mutta ei aikaa perustella sitä tyttärelle, sanoin. Ymmärrätkö, miltä se tuntuu? Että minä olen sinulle huono sijoitus. Että sukupuoli painaa enemmän kuin työ. Hän pyöräytti silmiään. Sinä liioittelet. Sinun sukupolvesi dramatisoi kaiken. Kun minä olin nuori, oltiin vain tyytyväisiä, että oli työpaikka. Te olitte miehiä, vastasin. Teitä varten maailma oli rakennettu. Meille sanotaan, että kaikki on mahdollista, mutta heti kun olemme liian hyviä, meille muistutetaan, että olemme silti huonompi sijoitus. Huomasin ääneni kohoavan, mutta en enää pystynyt hillitsemään sitä. Tässä ei ollut kyse vain minusta. Tässä oli vuosikymmeniä jatkunut ajattelutapa, joka naamioitiin bisnesjärjeksi ja traditioksi. Olin lukenut psykologeilta, miten perheyrityksissä roolit sementoituvat. Yksi lapsi on kultapoika, toinen luonnollinen auttaja. Minä olin selvästi jälkimmäinen yse, jonka oletetaan joustavan, ymmärtävän, sopeutuvan. Isä hymyili väsyneesti, mutta hymyssä ei ollut lämpöä. Tämä on juuri sitä, mistä puhun. Tunnetta. Sinä olet liian tunteellinen tälle tasolle. Pojat ajattelevat numeroita, sinä ajattelet tunteita. Numerot ovat juuri se, mistä puhun, sanoin. Numeroiden mukaan minä olen 1/6 heistä. Miten se on rationaalista? Jos joku ulkopuolinen katsoisi pelkkää työpanosta, hän luulisi, että minä olen se, joka saa 6-kertaisen palkan. Hetken luulin, että olin saanut hänet kiinni ristiriidasta. Hän katsoi minua hiljaa, kulmat hieman kurtussa. Sitten hän nauroi. Se ei ollut lämmin, perhepiirin nauru. Se oli kuiva, lyhyt, halveksuntaan sekoittunut nauru, joka sai selkäni jäykistymään. Aino, hän sanoi, ja se tapa, jolla hän sanoi nimeni, satutti melkein enemmän kuin sanat. Et sinä minnekään muualle mene. Tämä on sinun paikkasi. Sinä tarvitset tätä taloa enemmän kuin tämä talo tarvitsee sinua. Tunsin poskieni kuumeniivän. Onko se niin? On. Sinulla ei ole omaa verkostoa, ei omaa pääomaa, ei omaa nimeä. Ilman tätä yritystä olet, ei kukaan liikemaailmassa. Hän levitti käsiään.
Sinun pitää oppia hyväksymään reunaehdot. Sinä saat turvallisen palkan, perheen, nimen. Vastineeksi sinä joustat. Se on diili. Sanat jäivät ilmaan roikkumaan. Minun olisi pitänyt olla jo tottunut tällaisiin lauseisiin, mutta juuri nyt ne tuntuivat laavalta, joka valui hitaasti kaiken tutun ylle. Entä jos minä en halua tätä diiliä? Kysyin hiljaa. Silloin hän nauroi uudestaan, pidempään. Se oli naurua, jossa oli mukana vuosikymmeniä itsestään selvänä pidettyä valta-asemaa, varmuutta siitä, että minulla ei ole vaihtoehtoja. Älä viitsi, hän sanoi. Et sinä lähde minnekään. Sinä et uskalla. Se hetki oli outo. Jossain taustalla kuulin tulostimen hurinan, käytävän askeleet, jonkun kollegan naurun. Kaikki normaali jatkui, mutta minun sisälläni tapahtui jokin hiljainen napsahdus. Kuin jokin lukko olisi mennyt kiinni tai auennut. En vastannut heti. Katsoin häntä pitkään, isääni, miestä, jonka olin lapsena nähnyt sankarina. Nyt näin hänessä myös toisen puolen, ihmisen, joka oli niin kiinni omassa maailmankuvassaan, ettei edes huomannut, milloin vuodet olivat menneet ohi. Hyvä on, sanoin vihdoin. Muistathan sitten, että sinä itse sanoit noin. Hän kohautti olkapäitään ja palasi tietokoneensa ruudun ääreen. Kyllä sinä tästä rauhoitut. Nähdään palaverissa 3. Poistuessani huoneesta tajusin, etten ollut enää varma, tulisinko siihen palaveriin. En ollut varma, tulisinko enää huomenna töihin ollenkaan. Mutta yhden asian tiesin. Se nauru, jolla hän vähätteli minua, ei enää pyyhkiytyisi pois. Se oli muuttunut polttoaineeksi, joka työnsi minua kohti ratkaisua, josta hän oli aivan varma, etten olisi koskaan kykeneväinen. Ratkaisua, joka seuraavan kerran hänen nähdessään minut saisi hänen hymynsä vihdoin katoamaan. Seuraavana aamuna en mennyt suoraan toimistolle. Kävelin ensin korttelin ympäri, sitten toisen. Puhelin värisi taskussa, sähköposteja, kalenterimuistutus palaverista 3, viesti Laurilta. Muista valmistella se esitys meille, please. Mikään siinä viestissä ei viitannut siihen, että he olisivat aavistaneet mitään. Se kai satutti eniten. Että kukaan ei edes nähnyt, kuinka lähellä olin katketa. Lopulta avasin oven tuttuun aulaan. Kävelin suoraan isän huoneen ovelle, koputtamatta. Sydän hakkasi niin kovaa, että tunsin sen kurkussa asti. Isä nosti katseensa. Meillä on asiakaslinja auki, tämä ei ole hyvä hetki, Aino. Minulla on 2 lausetta, sanoin. Sen kauemmin tämä ei vie. Hän nojautui taaksepäin, selvästi ärsyyntyneenä. Ole hyvä. Katsoin häntä pitkään, en enää tyttärenä vaan ihmisenä, joka teki päätöksen oman elämänsä puolesta. Ensimmäinen lause. Minä en hyväksy sitä, että olen sinulle huono sijoitus, vaikka olen rakentanut tätä yritystä vuosia. Hän huokaisi. Me palataan tähän myöhemmin, nyt. Toinen lause, jatkoin hänen ylitseen, minä irtisanoudun. Tästä hetkestä alkaen. Huoneessa tuli hiljaista. Niin hiljaista, että kuulin käytävältä ilmastointilaitteen huminan. Isän ilme ei ollut se, jota olin alitajuisesti toivonut, ei järkytys, ei katumus. Se oli huvittunut. Älä naurata, hän sanoi. Minne muka menisit? Tiedät, että voisin saada paikan muualta, vastasin. Asiakkaat tietävät, kuka työn oikeasti tekee. Silloin se tuli. Se nauru, joka ei ollut vain epäuskoa, vaan lähes halveksuntaa. Aino, sinä et ole mitään ilman minua, hän sanoi hitaasti, jotta varmasti kuulisin jokaisen sanan. Sinun CV:säsi lukee tämä yritys. Minun sukunimeni. Minun maineeni. Jos sinä lähdet, sinä olet yksi monesta markkinointipäälliköstä, joita kukaan ei muista nimeltä. Mutta sinä muistat, sanoin. Ja tiedät, mitä minä olen tehnyt. Hän kohautti olkapäitään. Tiedän myös, että et lähde. Sinä tarvitset tätä enemmän kuin minä sinua.
Sinä tarvitset kuuluvuutta perheeseen, tätä tarinaa siitä, että rakensimme tämän yhdessä. Sinä et kestä olla ulkopuolinen. Se oli hämmentävän tarkka analyysi ihmisestä, jonka hän luuli pitävänsä täysin otteessaan. Psykologi olisi ehkä sanonut, että hän luotti liikaa siihen, että perhesiteet voittavat kaiken. Että lojaalisuus saa lapset nielemään nöyryytyksen uudestaan ja uudestaan. Mutta joskus juuri se ylimielisyys on se, joka katkaisee siteen. Hyvä on, sanoin hiljaa. Katsotaan, kuka tarvitsee ketä. Laitoin kulkukorttini hänen pöydälleen. Se pieni, muovinen kortti, jolla olin avannut kaikki ovet, kilahti puuta vasten yllättävän kovaa. Isä katsoi sitä, sitten minua. Sinä palaat vielä, hän sanoi. 1-2 päästä. Kun huomaat, ettei kukaan odottanut sinua siellä ulkona. Mahdollista, vastasin. Ja ehkä sinä olet silloin oikeassa. Mutta jos jään nyt, minä tiedän varmasti, että olet. Enkä voi elää sen kanssa. Käännyin ja lähdin ennen kuin kyyneleet ehtivät nousta kunnolla silmiin. Käytävällä vastaan tuli Teemu, joka naureskeli puhelimelliin. Mikäs draama täällä oli, hän kysyi. Irtisanouduin, vastasin. Hän naurahti automaattisesti. Joo, varmaan. Näkemiin sitten kello 3 palaverissa. En selittänyt. En vastannut kollegoiden kysymyksiin. Kävelin ulos rakennuksesta, jonka olin ajatellut olevan elämäni loppuun saakka osa minua. Kun ovi sulkeutui takanani, maailma ei romahtanut. Bussit ajoivat ohi, joku työnsi lastenvaunuja, kadun toisella puolella kahvila täyttyi aamukiireestä. Ensimmäinen yö päätöksen jälkeen oli hiljainen. Ei ollut sähköposteja, joita olisi pakko vastata. Ei raportteja, ei kutsuja kokouksiin. Tyhjyyden tilalle tuli pelko. Entä jos isä oli oikeassa? Entä jos olin todella, ei kukaan ilman häntä? Mutta pelon seassa oli jotain muutakin. Ajatus siitä, että jos kerran en ollut mitään ilman hänen nimeään, ehkä olisi aika rakentaa nimi, joka ei tarvinnut hänen hyväksyntäänsä ollenkaan. Jossain muistini perällä välähti kuva vanhasta, pölyttyneestä asiakirjasta, jonka olin nähnyt vuosia sitten perustamissopimus, jossa luki jotain myös minun osuudestani. En ollut silloin kiinnittänyt siihen huomiota. Nyt tuo pieni lause alhaalla sivun reunassa alkoi tuntua kaikkea muuta kuin merkityksettömältä. Ensimmäiset päivät irtisanoutumisen jälkeen tuntuivat siltä kuin olisin pudonnut tyhjiöön. Heräsin samaan aikaan kuin aina, mutta ei ollut paikkaa, johon kiirehtiä. Keittiön pöydällä oli vain läppäri, kahvikuppi ja kasa ajatuksia, jotka eivät suostuneet asettumaan järjestykseen. 3. päivänä avasin vihdoin sähköpostin, jota olin vältellyt. Vanha viesti kirjanpitäjältä, otsikolla, perustamissopimus plus lisäpöytäkirja. Se oli lähetetty minulle vuosia sitten, kun olin aloittanut virallisesti perheyrityksessä. Silloin olin silmäillyt sen läpi nopeasti, olin kiinnostuneempi siitä, miltä käyntikortissa näyttäisi titteli kuin siitä, mitä pikkuteksti oikeasti tarkoitti. Nyt pikkuteksti oli ainoa asia, jolla oli merkitystä. Avasin liitetiedoston. Mustaa tekstiä valkoisella taustalla, lakikieltä, jonka tarkoitus on usein enemmänkin suojella niitä, jotka sen kirjoittavat, kuin niitä, jotka sen allekirjoittavat. Silmäni juoksivat rivien yli, kunnes pysähdyin sivun alareunaan. Kohta, jossa jaettiin henkilökohtaiset asiakassuhteet ja henkilökohtainen goodwill. Siellä luki nimeni. Aino, sukunimi. Vastaa yhtiön digitaalisten palveluiden kehityksestä ja tietyistä strategisista avainasiakassuhteista. Kyseiset suhteet katsotaan henkilösidonnaisiksi ja siirtyvät hänen mukanaan, mikäli sopimusta ei erikseen uusita. Luettuani sen kahdesti tajusin, mitä se tarkoitti. Silloin, kun yritys oli alkanut panostaa digitaalisiin kampanjoihin ja somepresenssiin, isä oli ollut epävarma. Hän oli katsellut nuoria kasvoja kokoushuoneessa ja sanonut, en minä näitä ymmärrä, tehkää te. Juristi oli suositellut, että uuden liiketoiminta-alueen vastuuhenkilö nimettäisiin selkeästi sopimuksiin.
Isä oli allekirjoittanut. Minäkin olin. Ajattelematta, että jonain päivänä tuo lause olisi minun turvaverkkoni. Soitin tuttavalleni, joka oli juristi. Voitko katsoa yhden sopimuksen läpi, kysyin. Perhefirman draamaa, hän arvasi heti. Lähetä tulemaan. Istuin sohvan reunalla, kun odotin vastausta. Yritin olla lukematta viestiä liikaa toiveiden läpi. Ehkä olin tulkinnut kaiken väärin. Ehkä kyse oli jostain muodollisuudesta, jolla ei ollut todellista painoarvoa. Puhelin soi lopulta. Aino, tiedätkö, mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Ystäväni kysyy. En ilmeisesti, vastasin. Siksi soitin sinulle. Se tarkoittaa, että tietyt asiakkaat eivät ole yrityksen, vaan sinun henkilökohtaisia suhteitasi. Jos he ovat tulleet taloon sinun osaamisesi vuoksi, heillä on täysi vapaus seurata sinua, jos vaihdat paikkaa. Ja tätä sopimusta ei ole päivitetty. Se on yhä voimassa. Eli jos minä perustaisin oman yrityksen, aloitin varovasti. Niin lain mukaan he voisivat siirtyä asiakkaiksesi ilman, että isäsi voi vedota siihen, että he kuuluvat perheyritykselle, hän jatkoi. Tämä on juuri se pikkuteksti, jota kukaan ei lue, ennen kuin se tulee kalliiksi. Sinun tapauksessasi kallista isällesi. Pidin puhelinta korvalla hiljaa. Tuntui oudolta, että siinä missä isä oli nähnyt minut huonona sijoituksena, mustalla valkoisella olikin todiste siitä, että osa yrityksen arvokkaimmasta varallisuudesta oli sidottu juuri minuun. Historian tunneilta muistin, miten ennen vanhaan tyttäret eivät saaneet omistaa maata omalla nimellään. Heidän työnsä, jopa myötäjäiset, sulautuivat aviomiehen omaisuuteen. Nyt minä istuin 2020-luvun keittiössä, läppärin valossa, ja tajusin, että tässä pienessä sopimuskohdassa oli jotain, mitä monella naisella ennen minua ei ollut. Kirjattu tunnustus siitä, että osa arvosta oli minun. Jos minä tekisin tämän, sanoin hiljaa, jos perustaisin oman agensin, kuinka pian se olisi juridisesti mahdollista. Ystäväni naurahti, ei ivallisesti, vaan hieman epäuskoisesti. Teknisesti. Huomenna. Käytännössä. Heti kun uskallat. Katkaistuani puhelun avasin uuden tiedoston. Kirjoitin ylös nimen, joka pulpahti mieleeni, nimen yritykselle, jota ei vielä ollut olemassa. Sormet tärisivät, mutta tällä kertaa syy ei ollut pelkästään pelko. Ensimmäistä kertaa elämässäni ajatus tulevaisuudesta ei alkanut isäni sukunimellä. Se alkoi minun. Ensimmäinen toimisto ei näyttänyt siltä, miltä olin vuosia kuvitellut oman yrityksen näyttävän. Se oli entinen kampaamo, 3. kerroksen pieni liiketila sivukadulla. Valkoiset seinät, pari naarmua lattiassa, tyhjä ikkuna, josta näkyy vastapäinen tiilirakennus. Ei logokylttejä, ei vastaanottotiskiä, ei kristallikannua täynnä kivennäisvettä. Silti, kun avasin oven ja valo tulvi sisään, hengitys takertui kurkkuun. Tämä oli ensimmäinen tila, johon astuessani en ollut isän tytär tai perheyrityksen Aino. Tässä olin vain Aino. Se oli sekä pelottavaa että vapauttavaa. Kannoin sisään käytetyn työpöydän, jonka olin löytänyt netin kirppisryhmästä, ja vanhan toimistotuolin, joka narahti jokaisella liikkeellä. Läppäri pöydälle, kahvinkeitin nurkkaan, Spotifyn taustalle soimaan hiljainen jatsoittolista. Katsoin ympärilleni ja tajusin, että yritykseni virallinen aloituspäivä oli jotain paljon arkisempaa kuin nauhanleikkaus ja juhlapuheet. Se oli minä, yksin, avaamassa sähköposteja huoneessa, jossa kaikui vielä. Ensimmäiset viikot olivat kaikkea muuta kuin glamuuria. Kirjoitin liiketoimintasuunnitelmaa, jota kukaan muu kuin minä ei lukenut. Selasin läpi yhteystietoja, entisiä asiakkaita, yhteistyökumppaneita, tapahtumajärjestäjiä. Jokaisen nimen kohdalla kävin saman sisäisen dialogin. Voinko ottaa häneen yhteyttä? Onko tämä lojaalia? Entä jos isä kuulee? Vaikka laki oli puolellani, perheen sisäinen koodi ei ollut. Olimme kasvaneet ajatukseen, että oman talon asioita ei viedä pihalle. Nyt minä olin se,
joka astui talosta ulos ja otti vielä osan kalusteistakin osaamisena, kontakteina, ajatuksina. Kirjoitin ensimmäisen viestin asiakkaalle, joka oli aina lähettänyt palautteensa suoraan minulle, ei isälle. Moi, tämä on Aino. Halusin vain kertoa, että en työskentele enää, perheyrityksen nimi, palveluksessa. Olen perustanut oman pienen agenssin, joka keskittyy samaan, mitä te olemme tehneet yhdessä jo, mutta ketterämmin ja henkilökohtaisemmin. Jos koskaan tarvitsette apua kampanjoiden kanssa, olen mielelläni käytettävissänne. Luin tekstin ehkä 10 kertaa. Poistin. Kirjoitin uudestaan. Lopulta painoin, lähetä. Siinä se. Ei fanfaareja. Ei draamaa. Vain yksi sähköposti, joka lähti hiljaisesta huoneesta ja kulki jonnekin, missä en enää voinut sitä kontrolloida. Ensimmäinen vastaus tuli vasta parin päivän päästä. Moi Aino, onnea uuteen alkuun. Pidetään tämä mielessä. Juuri nyt meillä on sopimus voimassa vanhan toimittajan kanssa, mutta arvostimme aina sinun panostasi. Palaamme asiaan. Se ei ollut lupaus. Mutta se oli jotain. Psykologit puhuvat usein siitä, miten ihmisen identiteetti nivoutuu työhönsä. Kun olin perheyrityksessä, identiteettini oli sidottu rooliin, korvaamaton, mutta ei koskaan täysin hyvitetty. Nyt identiteetti oli tyhjä kanvas. Välillä se tuntui mahdollisuudelta, välillä järkyttävältä riskiltä. Iltaisin, kun sammutin toimiston valot ja jäin hetkeksi seisomaan keskelle huonetta, kysyin itseltäni saman kysymyksen kuin ennen. Jos minä katoan täältä, huomaako kukaan? Tällä kertaa vastaus oli rehellinen. Ehkä ei vielä. Mutta jonain päivänä. Eräänä aamuna, kun olin juuri avaamassa läppäriä, puhelin soi. Numeron tunnistin heti, se oli perheyrityksen tärkeimmän asiakkaan, miljardöörin, assistentti. Tämän ihmisen nimi oli ollut merkittävissä sopimuksissa, joita olin itse ollut kirjoittamassa. Hetken mietin, vasemmistoliitto taisinko. Sydän hakkasi samaa tahtia kuin sinä päivänä, kun jätin kulkukortin isän pöydälle. Lopulta painoin vihreää luuria. Aino. Saimme kuulla, että olet lähtenyt firmasta, ääni sanoi. Herra, miljardöörin nimi, haluaisi kuulla siitä vähän lisää. Se, mitä hän sanoisi seuraavaksi, voisi muuttaa kaiken. Enkä ollut varma, olinko valmis siihen, mutta tiesin, etten voisi enää perääntyä. Herra, miljardöörin nimi, haluaisi kuulla, miksi lähdit, assistentti toisti. Se tapa, jolla hän sanoi sen, kertoi, ettei kyse ollut pelkästä kohteliaisuudesta. Sopiiko, jos soitan hänelle suoraan, kysyin. Ei tarvitse, hän vastasi. Hän on jo linjalla. Pieni raksahdus, linja napsahti toiseen tilaan, ja yhtäkkiä kuulin taustalta vaimeaa hälinää, kuin joku olisi kävellyt lentokentän loungea pitkin. Sitten tuttu ääni. Eino. Joko sinua pitää onnitella vai surkutella? Se ääni oli aina saanut isäni hieman jännittymään. Se kuului miehelle, jonka nimi avasi ovia pankeissa, hallituksissa ja mediassa. Minulle se oli silti ennen kaikkea ääni ihmiseltä, joka oli joskus kysynyt kesken palaverin, miten minä jaksan, kun teen 1,5 työpaikkaa yhden palkalla. Riippuu näkökulmasta, vastasin. Minä valitsin vihdoin itseni. Hän nauroi lyhyesti, mutta lämpimästi. Tiesin, että se päivä vielä tulee. Kerro. Siinä, keskellä tyhjää toimistoa, kerroin hänelle lyhyessä muodossa sen, mitä vuosien aikana oli tapahtunut. Palkat, isän sanat, huono sijoitus ja sen, miten löysin sopimuksesta pienen, unohdetun kohdan, joka antoi minulle mahdollisuuden aloittaa alusta. Luin sen itsekin silloin aikoinaan, hän sanoi yllättäen. Sen pienen kohdan henkilökohtaisista asiakassuhteista. Se oli harvinaisen rehellinen kirjaus. Ajattelin silloin, että se on sinulle joskus hyvä asia. Mukava nähdä, että olin oikeassa. Tunsin poskieni kuumeniivän. En ole soittanut pyytääkseni sinua mukaani, kiirehdin sanomaan. Tiedän, miten tämä kuulostaa.
En halua varastaa yhtään asiakasta perheyritykseltä. Halusin vain antaa sinulle tiedoksi, että jos joskus tarvitsette vaihtoehtoa, minä olen olemassa. Hetken linjalla oli hiljaista. Muistin lukeneeni, että todella menestyneet ihmiset ovat usein hyviä lukemaan ihmisiä ja tilanteita, he kuulevat myös sen, mitä ei sanota ääneen. Ehkä hän kuuli pelon, toivon ja häpeän sekoituksen jokaisessa lauseessani. Aino, hän sanoi lopulta, hitaasti, tiedätkö, miksi alun perin jatkoin yhteistyötä yrityksesi kanssa? Isäni maineen takia, vastasin automaattisesti. Väärin, hän korjasi. Aloitin sen takia. Jatkoin sinun takiasi. Jokainen kampanja, joka oikeasti toimi, oli sinun käsialaasi. Ja jokaisessa palaverissa, jossa oli järkeä, sinä johdit keskustelua, vaikka istuit teknisesti alemman tason tuolissa. Muistin ne kokoukset, isä pöydän päässä, veljet vieressä, minä läppärin kanssa sivummalla. Jokainen idea, jonka olin tuonut, kulki sitä samaa kaavaa pitkin. Ensin epäily, sitten hyväksyntä, sitten muiden nimiin kirjoitettu kunnia. Maailma muuttuu, hän jatkoi. Minun ikäpolveni on tottunut tekemään bisnestä miesten kanssa. Mutta olen nähnyt liian monta kertaa, että se nainen, joka tekee työn, jää varjoon. Sinä et jäänyt. Sinä otit tilan, vaikka sitä ei sinulle annettu. Nielaisin. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Hän hymähti. Se tarkoittaa, että minulla on sopimus yrityksesi kanssa, kyllä. Mutta minulla on myös oikeus valita, kenen kanssa teen töitä, kun sopimuskausi päättyy. Ja se päättyy aivan pian. Tiedät sen, varmaan sinä itse sen aikataulun teit. Tiesin. Minä olin laatinut luonnoksen sopimuksesta, jota isä oli sitten muokannut. Loppupäiväis oli kiertänyt työpöydälläni niin monta kertaa, että se oli piirtynyt muistiin. Kun se päivä tulee, hän jatkoi, minä haluan, että teemme yhteistyötä sinun yrityksesi kanssa. Ei siksi, että haluaisin rangaista isääsi, vaan siksi, että haluan palkita sen, joka on tehnyt työn. Minulle on lopulta yhdentekevää, mitä nimi on ovessa, kunhan tulos on oikea. Se hetki oli epätodellinen. Tiesin, että psykologisesti ihminen usein aliarvioi oman arvonsa ja yliarvioi muiden vallan. Minä olin vuosia elänyt niin, että uskoin isäni olevan portinvartija koko uralleni. Nyt portinvartija olikin sanonut suoraan, että portti oli auki eikä isä seissyt sen edessä. Ymmärrät kai, hän lisäsi, että tämä ei tule olemaan helppoa. Isäsi ei katso tätä hyvällä. Hän tulee syyttämään sinua, vaikka kaikki, mitä teemme, on täysin lainmukaista. Ymmärrän, sanoin. Mutta hän syyttää minua jo nyt olemassaolostani väärässä roolissa. Ehkä on aika, että hän syyttää minua jostain, jonka olen itse valinnut. Puhelun loputtua istuin hetken hiljaa. Sitten aloin kirjoittaa. Liiketoimintasuunnitelma ei ollut enää teoreettinen harjoitus, vaan konkreettinen reitti, jossa ensimmäinen iso askel oli jo luvattu. Jossain toisaalla, isäni istui varmasti omassa toimistossaan, täysin tietämättömänä siitä, että sopimus, jota hän piti itsestään selvänä, oli lipsumassa hänen käsistään. Eikä se ollut taloudellinen tappio, joka tulisi satuttamaan eniten. Se olisi se hetki, jolloin hän ymmärtäisi, ettei miljardööri ollut koskaan ollutkaan hänen asiakkaansa. Hän oli valinnut minut jo vuosia sitten, hän vain odotti, että minä uskaltaisin valita itseni. Tieto ei tullut isälle puhelimitse, vaan paperilla. Perheyrityksen postihuoneessa joku avasi kirjekuoren rutiininomaisesti, leimasi sen saapuneeksi ja vei sen isän pöydälle muiden joukkoon. Valkoinen kuori, logolla, jonka hän tunnisti heti, miljardöörin yhtiö. Hän oli tottunut siihen, että kirjepaperilla tuli kiitoksia, vuosikatsauksia, kutsuja tilaisuuksiin. Tällä kertaa otsikossa luki, ilmoitus yhteistyön päättymisestä ja tulevasta uudelleenjärjestelystä. Olin kuullut myöhemmin, kuinka huoneessa oli ollut hetken aivan hiljaista. Isä luki kirjeen läpi kerran, sitten toisen.
Käytävällä ohikulkenut sihteeri kertoi jälkeenpäin, ettei ollut koskaan nähnyt hänen käsiensä vapisevan lukiessaan sopimustekstiä. Kirjeessä ei ollut yhtään turhaa lausetta. Arvostamme vuosien yhteistyötä. Liiketoimintamme digitaalinen suunta edellyttää kuitenkin kumppania, joka on lähempänä kehityksen ytimessä. Jatkossa digitaalisen markkinoinnin ja strategisen näkyvyyden palvelut hoitaa Aidon uuden agenssin nimi, jota johtaa Aino, sukunimi. Yksi nimi. Minun nimeni. Ilman hänen. Veljet saivat kuulla uutisen palaverissa, johon he marssivat tuttua itsevarmuutta huokuen. Heille miljardööri oli ollut itsestäänselvyys, varma rivi liikevaihtotaulukossa. Kun isä laski kirjeen pöydälle, heidän ilmeensä muuttuivat hitaasti ensin huvittuneista epäuskoisiksi, sitten säikähtäneiksi. Ei se voi tehdä noin, Lauri sanoi. Se on ollut meidän asiakas yli 10 vuotta. Se ei ole teidän asiakas, isä sihahti. Se on ollut meidän. Koko yhtiön. Mutta he tiesivät. Jokainen heistä muisti ne kokoukset, joissa miljardiomaisuuden omaava mies oli kääntynyt kysymään mielipidettä juuri minulta, ei heiltä. Jokainen muisti ne illat, jolloin olin vielä 11 toimistolla viimeistelemässä kampanjaa, kun muut olivat jo lähteneet. Tappio ei ollut pelkkä numero seuraavan vuoden tilinpäätöksessä. Se oli julkinen viesti siitä, kenen osaamista arvostettiin. Isä yritti pelata vanhan koulukunnan peliä. Hän soitti, tarjosi parempia ehtoja, muistutti historiasta ja lojaalisuudesta. Hän sanoi puhelimessa lauseita, joilla oli ennen saanut taivutettua pankinjohtajat ja tavarantoimittajat. Muista, kuka oli rinnallasi, kun kukaan muu ei uskonut. Mutta vastapuoli oli muuttunut. Juuri siksi haluamme olla rehellisiä, miljardiomaisuuden omistaja vastasi. Se, joka oli rinnallani, kun kukaan ei uskonut, ei istunut teidän pöydän päässä. Hän istui sivummalla, mutta teki työn. Minä valitsen jatkossa sen, joka tekee työn. Kun puhelu katkesi, isä jäi istumaan hiljaa. Tällä kertaa ei ollut ketään, jonka edessä esittää vahvaa. Ego, joka oli vuosikymmeniä kasvanut jokaisesta onnistuneesta sopimuksesta ja jokaisesta kädenpuristuksesta, oli saanut ensimmäisen todellisen iskun. Ei siksi, että raha olisi loppumassa. Vaan siksi, että joku oli sanonut ääneen sen, mitä hän ei ollut koskaan uskonut mahdolliseksi. Että hänen tyttärensä oli tämän tarinan tärkeämpi nimi kuin hänen oma. Illalla, kun toimiston valot sammuivat yksi kerrallaan, hän jäi yksin työhuoneeseensa. Pöydällä hänen käden ulottuvillaan oli nyt 2 nimeä, hänen omansa ja minun. Ja jossain kaupungin toisella puolella, pienessä 3. kerroksen toimistossa, minun puhelimeeni ilmestyi viesti tuntemattomasta numerosta. Voimmeko tavata? Isä. En tiennyt vielä, minkälaisella äänellä hän sen tapaamisen aloittaisi. Mutta tiesin, että asetelma ei olisi enää koskaan entisensä. Tapasimme kahvilassa, joka oli puolivälissä hänen toimistoaan ja minun pientä agenssyni. Ei kenenkään, kotikenttä. Isä istui jo pöydässä, selkä suorassa, kädet ristissä pöydällä. Hän näytti pienemmältä kuin muistin. Ehkä se oli valaistus. Ehkä se oli jokin muu. Kiitos, että tulit, hän sanoi. Sinä pyysit, vastasin. Se oli uutta. Hetken kumpikaan ei sanonut mitään. Kahvikone sihahti taustalla, joku naurahti nurkkapöydässä. Meidän pöydässämme hiljaisuus oli raskaampi kuin mikään, mitä olimme aiemmin jakaneet. Sait varmasti kirjeen, hän aloitti lopulta. Useammankin, sanoin. Sopimus miljardöörin kanssa on virallisesti allekirjoitettu. Me aloitamme kuun vaihteessa. Hän nyökkäsi. Tiedän. Katseessa välähti jokin, jota en ollut tottunut näkemään, ei pelkkää vihaa, ei pelkkää ylpeyttä. Jotain niiden välissä. Hämmennystä. Tämä ei ole reilua, hän sanoi yllättäen. Naurahdin kuivasti. Mikä tarkalleen? Että asiakas valitsi minut. Vai että lainsäädäntö suojaa henkilökohtaisia asiakassuhteita?
Se, että kaikki kääntyy näin nopeasti, hän ärähti. Minä rakensin tämän yrityksen tyhjästä. Ennen vanhaan se merkitsi jotain. Lojaalisuus merkitsi jotain. En minä ole ollut lojaaliton, vastasin rauhallisesti. Olen ollut vuosia lojaali sinun ehdoillasi. Nyt olen lojaali itselleni. Hän pudisti päätään. Sinä et ymmärrä, miltä tämä näyttää. Ihmiset puhuvat, että oma tytär käänsi selkänsä. Ehkä he puhuvat myös siitä, että oma isä maksoi tyttärelleen murto-osan siitä, mitä pojilleen, sanoin. Sukupolvet vaihtuvat, muistatko? Se, mikä sinun nuoruudessasi oli normi, näyttää meidän silmissämme jo tarinalta ajalta, jolloin naisten nimet eivät koskaan yltäneet toimiston oveen. Hän tuijotti kahvikuppiaan. Tiesin, että jossain hänen mielensä taustalla pyöri se sama historia, jonka olin myöhemmin lukenut. Perheyritykset, joissa tyttäret tekivät kirjanpidon keittiönpöydän ääressä, mutta virallinen titteli jäi aina miehille. Se oli sukupolvi, joka oli tottunut siihen, että naisen panos oli itsestään selvä. En minä tehnyt tätä pahuuttaan, hän mutisi. Minä vain tein, kuten aina oli tehty. Siinä se juuri on, sanoin hiljaa. Sinä teit, kuten aina oli tehty. Minä en enää halunnut, että minun tyttäreni aikanaan kuulee saman lauseen, sinä olet huono sijoitus. Hän nosti katseensa. Eli tämä on kostoa. Pysähdyin miettimään. Sana kosto maistui suussa terävältä, liian yksinkertaiselta. Jos tämä olisi kostoa, olisin halunnut nähdä sinun kärsivän, vastasin. Minä vain halusin nähdä, että minä en katoa. Että työ, jonka teen, kantaa minun nimeäni. Siinä oli hiljainen ero, jota hänellä kesti hetken ymmärtää. Psykologit puhuvat siitä, miten lapset usein kantavat mukanaan vanhempiensa tekemättömiä valintoja korjaavat, muuttavat, kieltäytyvät toistamasta. Ehkä tämä hetki oli juuri sitä. Yritys selviää kyllä, hän sanoi lopulta, enemmän itselleen kuin minulle. Meillä on muita asiakkaita. Ja hyvä niin, vastasin. Minä en halua, että sinä kaadut. Haluan vain, että ymmärrät, se, huono sijoitus, josta puhuit, maksoi itsensä takaisin tavalla, jota et vain nähnyt tulevan. Hän ei pyytänyt anteeksi. Se olisi ehkä ollut liikaa pyydetty. Mutta kun nousimme pöydästä, hän epäröi hetken ja sanoi. Sinä teit sen, mitä en uskonut sinun pystyvän tekemään. Lähtemällä. Sinäkin teit, vastasin. Allekirjoittamalla sen sopimuksen vuosia sitten, jossa tunnustit minun arvoni, vaikka et ehkä tajunnut sitä. Kävellessäni ulos kahvilasta tajusin, ettei tämä ollut elokuvallinen sovinto, jossa kaikki halasivat ja itkien lupasivat aloittaa alusta. Tämä oli jotain paljon todellisempaa. 2 sukupolvea, jotka eivät täysin ymmärtäneet toisiaan, mutta joiden välissä oli nyt selkeämpi raja. Hiljainen kosto ei ollut siinä, että isä menetti miljardöörin asiakkaan. Se oli siinä, että hän joutui ensimmäistä kertaa katsomaan suoraan sitä todellisuutta, jota oli yrittänyt vähätellä. Että tytär, jonka hän oli nähnyt riskinä, oli se, joka lopulta osoittautui varmemmaksi sijoitukseksi kuin yksikään miespuolinen perillinen. Ja uusi perintö. Se ei ollut enää kiinni nimestä valotaulussa, vaan siinä, että seuraavan sukupolven tyttö ei ehkä kuule isältään. Sinä olet huono sijoitus, vaan mitä sinä haluat rakentaa. Kun suljin uuden toimistoni oven sinä iltana, en enää kysynyt, huomaako kukaan, jos katoan. Tiesin, että nimi oven takana ei ollut enää lainassa. Se oli vihdoin minun. Jos katsot tätä tarinaa kauempaa, se voisi näyttää vain yhdeltä perheriidalta. Isä, tyttäret, pojat, raha ja ylpeys. Mutta jos katsot tarkemmin, huomaat jotain, mikä toistuu suvuissa ja yrityksissä ympäri maailmaa. Vuosikymmenten ajan oli tavallista, että tytöt opetettiin olemaan joustavia ja ymmärtäväisiä, kun taas pojille varattiin paikka päätöspöydässä. Se ei aina tapahtunut pahantahtoisesti, usein se oli vain hiljaista jatkumoa sille, miten asiat on aina tehty. Mutta hiljaisuus ei ole neutraalia.
Hiljaisuus palkoista, hiljaisuus vallasta, hiljaisuus todellisesta arvosta hyödytti useimmiten vain yhtä puolta. Ainon tarina näyttää, miltä se hetki näyttää, kun joku katkaisee ketjun. Hän ei kostanut huutamalla, polttamalla siltoja tai julkisella skandaalilla. Hänen kostonsa oli hiljainen. Hän otti osaamisensa, nimensä ja suhteensa ja vei ne paikkaan, jossa ne nähtiin arvoisinaan. Hän ei pyytänyt lupaa sille, että hänen työnsä näkyy hänen omalla nimellään. Ja samalla, tahtomattaankin, hän teki jotain myös niille, jotka tulevat hänen jälkeensä. Se tyttö, joka joskus istuu omassa keittiössään ja miettii, onko hän huono sijoitus, voi kuulla toisenkin version. Että joku ennen häntä uskalsi lähteä, rakentaa oman ja näyttää, ettei sukupuoli ole argumentti, vaan tekosyy. Isän suurin menetys ei ollut miljardöörin asiakas. Se oli hetki, jolloin hän tajusi, että hänen tyttärensä menestys ei enää ollut hänen kädessään ja ettei se ollut koskaan oikeasti ollutkaan. Sana et sota-kanavan tarinat eivät kerro vain dramaattisista käänteistä, vaan myös siitä, miten sukupolvet muuttuvat. Se, mikä eilen oli normaalia, voi tänään olla se hetki, jolloin joku vihdoin sanoo. Minulle tämä ei riitä. Nyt minä haluan kuulla sinusta. Mitä sinä olisit tehnyt Ainon tilalla, olisitko lähtenyt vai jäänyt taistelemaan talon sisällä? Oletko itse kokenut tilanteen, jossa tunsit olevasi huono sijoitus, jonkun silmissä ja mitä teit silloin? Uskotko, että perheyrityksissä tyttäriä yhä aliarvioidaan verrattuna poikiin? Kerro kommentteihin, minkä kohdan tästä tarinasta tunsit kaikkein vahvimmin omassa elämässäsi. Jos tällaiset rehelliset, sukupolvia koskettavat tarinat puhuttelevat sinua, muista. Tykkää videosta, jos se herätti sinussa ajatuksia. Jaa tämä jollekin, joka tarvitsee muistutuksen omasta arvostaan. Tilaa Sana et sota, niin et missaa seuraavia tarinoita, jotka voivat muuttaa tapaa, jolla katsot perhettä, rahaa ja itseäsi. Ja nyt, jos haluat jatkaa tämän kaltaisten tarinoiden parissa, katso seuraavaksi nämä 2 videota, jotka näkyvät nyt ruudullasi.